Tervehdys ystävät, rauhaa, terveisiä Kihniöltä, kiva olla täällä Alavudella taas käymässä ja oli voimakkaat alkusanat, kiitos Kennet niistä ja kiitos koskettavasta laulusta, tuossa kuuntelin silmät kiinni ja havahduin, että nyt se jo loppuu. Joo, olis mieluusti kuunnellut vielä lisää ja tuossa kun Leifi mainitsi Matilda Wrede'stä, niin täytyy sanoa, että jos jostakin saat hänen elämänkertakirjansa käsiin, niin suosittelen lämpimästi. Tässä olisiko 1,5 vuotta sitten luin, Matilda Wrede'hän valittiin kaikkien aikojen suomalainen äänestyksessä, jos muistan oikein, niin sijalle 60 jotain. Ja hän oli poikkeuksellisen rohkea nainen. Hän meni sinne, minne kukaan muu ei mennyt, ja Suomen vankilaolot silloin 1900-luvun alkupuolella kansamme itsenäistymisen molemmin puolin niin olivat hyvin erilaiset verrattuna tähän päivään. Ja hän sai niin suuren suosion, että jos muistan oikein, niin Suomen valtio maksoi hänen junamatkansa. Hän sai mennä ristiin rastiin ja silloin hän sai mennä Viipuriin asti ja eri puolille. Ja siellä oli vangit eri puolilla häntä odottamassa ja erityisesti näitä hetkiä, kun hän sai henkilökohtaisesti keskustella. Ja oli todella terävä nainen ja rohkea nainen. Ja tuossa kirjassa on kerrottu lukemattomia mielenkiintoisia kohtaamisia, kuinka hän rohkeasti jakoi evankeliumin sanomaa. Voisin sanoa näin, että yksi suuri pelko karkoittaa kaikki pienet pelot. Mitä tarkoitan sillä? Tarkoitan sitä, että silloin kun ihminen pelkää ja kunnioittaa Jumalaa, niin silloin se ihmispelko aina vaan pienenee. Meillä on ollut Kihniöllä mielenkiintoinen aika ja semmoinen uusi avaus, minkä Jumala on johdattanut, niin me tuossa kesän alussa meidän seurakuntamme nuorisotyö vastaavan Aittonimen Petrin kanssa käytiin katsomassa erästä tilaa siitä keskustelusta jo pisemmän aikaa jo haaveiltu ja rukoiltu ja mietitty, että josko olisi niin, että saataisiin semmoinen hyvä tila siitä keskustasta, mikä voitaisiin aukasta kaikille Kihniön lapsille ja nuorille, missä voitaisiin viettää heidän kanssa aikaa ja pitää myös seurakuntamme nuorten ilta sitten näissä tiloissa. Ja siinä oli sitten kesän alla yksi tila tyhjillään ja sovittiin sillä lailla, että jos se on vielä loppukesästä, kun koulut alkaa tyhjillään, niin jos se olisikin meille tarkoitettu ja näin tapahtui, että päästiin siitä sitten etenemään ja nyt ollaan saatu pitää 1,5 kuukautta siinä aivan koulun vieressä Kihniön ydinkeskustassa, niin tällaista nuorisotalotilan nimi on Base 55. 55 tulee siitä, että osoite on Kihniöntie 55 ja joka perjantai me pidetään sitä 10 tuntia auki, että kun koulu päättyy 1:00, niin se on 1-6 kaikille lapsille ja nuorille ja sitten ilta 6 eteenpäin on K12. Eli kutosluokkalaisista ylöspäin aina tuonne sitten kello 23 asti pidetään ja siellä on sitten monenmoista aktiviteettia, yhdessäoloa ja tarjoilua ja sitten illalla 8 pidetään nuorten ilta ja ollut mahtava jakaa perjantaina aina pieni pala yhteistä matkaa paikallisten lasten ja nuorten kanssa. Rukoillaan tässä vielä pieni hetki ja sen jälkeen mennään siihen sanaan, mikä minulla on sydämellä. Jeesus, on hienoa olla tässä hetkessä ja kiitos, että saadaan yhdessä olla täällä Alavudella, Herra, sun sanan äärellä, Jeesus. Kiitos koskettavista lauluista, Herra, sun sanasta, jota jo saatiin kuulla ja toinen toisistamme ja siitä valtavasta etuoikeudesta ja mahdollisuudesta olla tänään yhdessä, Jeesus, sun huoneessa. Herra, me pyydetään, että siunaa tämä hetki, missä nyt ollaan, ja anna meidän kuulla sun voimallinen ääni tässä iltapäivähetkessä. Kiitos Herra, että sä tiedät ja tunnet aivan jokaisen meistä ja tiedät, mitä me tarvitaan. Ja Herra, me rukoillaan ja pyydetään, että jälleen tämä päivähetki, kun saadaan olla yhdessä, niin jokainen voisi omassa sydämessään kokea, että tässä on sitä hengellistä ravintoa mun elämään ja elämäntilanteeseen, mitä juuri nyt tarvitsee, jonka kanssa voin mennä eteenpäin. Jeesuksen suuremmoisessa nimessä. Aamen. Me ollaan nyt 5 vuotta asuttu Kihniöllä ja mehän muutettiin tuolta Kuopiosta ja silloin kun me oltiin muuttamassa ja siirrettiin sieltä vanhan maalaistalon vanhoja tavaroita pois ja sitten kannettiin meidän tavaroita sisälle, niin tapahtui erään huoneen kohdalla sellainen asia, siinä oli muutamia tauluja näin peräkanaa ja sitten nostin niitä siitä pois ja yhtäkkiä
kun siirsin siitä tavaroita sivuun ja näin sen yhden taulun, niin se vangitsi minut välittömästi. Ja mä olin yksin sitä touhua siinä tekemässä, niin mä jäin siihen muutamaksi minuutiksi ja mä vaan katsoin sitä taulua. Ja siinä taulussa taiteilija oli pyrkinyt kuvaamaan sitä hetkeä, kun pieni poika Samuel rukoilee. Ja hän oli kuvannut tuon pienen Samuel-pojan rukoilemassa. Ja sitten siinä oli semmoinen valon kajastus, joka tuli tuota pientä poikaa kohti. Ja hän oli aivan kuin kohottamassa katsettaan varovasti siihen suuntaan ja kädet oli tiukasti ristissä. Ja mä heti ymmärsin, että taiteilija oli pyrkinyt kuvaamaan sitä hetkeä sen ymmärryksen mukaan, minkä hän itse oli saanut, kun Jumala ensimmäisen kerran puhui Samuelille. Ja mä jäin katsomaan sitä taulua ja se kuva jäi lähtemättömästi minun mieleeni ja mä ajattelin silloin ja mä ajattelen edelleen, että tuossa ollaan kaiken ytimessä. Siinä ollaan siinä hetkessä, jolloin ihminen saa kokea, että Jumala puhuu minulle. Jumala kuulee minua ja meillä on syntymässä yhteys. Ja mä haluan puhua sulle jotakin aiheesta, miten Jumala puhuu, ja peilata oman elämän pientä kokemusta tähän valtavaan aiheeseen. Raamattu kertoo selvästi, että Jumala on luonut jokaisen ihmisen omaksi kuvakseen. Ja tällä hetkellä meitä on maaplaneetalla reilu 7 miljardia. Ja kenelläkään toisella Jumalan luomalla kuin luomakunnan kruunulla ihmisellä ei ole tätä kykyä kommunikoida puheen välityksellä toinen toisensa kanssa. Tässä joitakin aikoja sitten kävin tervehtimässä erästä ystävää sairaalassa, iäkästä miestä. Ja siitä oli ollut joitakin kuukausia välissä, kun olin käynyt hänen luonaan viimeksi. Ja nyt kun tämän kuukausien paussin jälkeen menin häntä tervehtimään ja aloin kertomaan kuulumisia, niin huomasin, että hän ei voinut enää kommunikoida takaisin. Hän ei pystynyt muodostamaan sanallista viestiä, mihinkä minä olisin voinut tarttua. Hän kyllä kuunteli ja mä näin hänen silmistään ja hänen kasvoistaan ja hänen olemuksestaan ja mielenkiinnostaan, että hän tavoitti kaikkia sitä, mitä minä hänelle sanoin. Mutta hän ei voinut ilmaista itseään minulle takaisin. Ja kun mä lähdin siitä hetkestä sitten autolle ja ajelemaan kotiopäin, niin jäin miettimään mielessäni, että kuinka valtava lahja se on, että meillä on mahdollisuus kommunikoida toinen toisemme kanssa. Mä voin muodostaa se, mitä mulla on täällä sisäisessä maailmassa, ainakin yrittää muodostaa parhaani mukaan sanoiksi, niin että sinä voisit siihen tarttua. Ja vastaavasti sinä voit kertoa sitä, mitä sinä koet ja tunnet sydämessäsi, niin että minä voin siihen tarttua. Ja nyt kun Jumala on luonut meidät omaksi kuvakseen, niin Jumala on Jumala, joka puhuu, ja hän on luomalleen ihmiselle antanut kyvyn puhua. Mutta älkäämme koskaan unohtako sitä, vaikka taivas olisi jo ollut jonkun aikaa hiljaa kohdallamme. Jumala ei ole vaiti, vaan Jumala on Jumala, joka puhuu. Kiitos Jumalalle. Nyt Raamattu sanoo täällä Jobin kirjan luvussa 33. jakeessa 14 näin, sillä Jumala puhuu tavalla ja puhuu toisella, sitä vain ei huomata. Erikoinen sana. Raamattu siis antaa ymmärtää, että ihmisellä voi olla elämässään aikoja ja tilanteita, että vaikka Jumala pyrkii antamaan ihmiselle viestiä, niin ihminen ei huomaa, että Jumala puhuu. Hän ei niin kuin tiedosta sitä, että nyt Jumala puhuu. Kenet luki voimakkaan paikan profeetta Hakkaista, jos luet profeettien kirjoja vanhasta testamentista, niin valtavat kansanjoukot eri aikakausina, he eivät ole kuunnelleet, kun Jumala on puhunut palvelijansa profeetan kautta. Ja vasta myöhemmin he ovat ymmärtäneet, se olikin Jumalan puhe. Miksi emme tarttuneet siihen? Joten jokaiselle ihmiselle on ratkaisevan tärkeää ymmärtää ja saada kiinni siitä, kun Jumala puhuu. Viittasin alussa tuohon
pieneen poikaan Samueliin, ja se oli ensimmäinen kerta, kun Jumala otti kontaktia häneen, niin hän luuli Jumalan ääntä ihmisen ääneksi. Ja se tapahtui hänelle muutaman kerran. Sitten hän sai vanhemmalta, pappi Eeliltä, neuvoa, että hän on Jumala itse, joka sinulle puhuu, vastaa, puhu Herra, palvelijasi kuulee. Ja siitä hetkestä eteenpäin alkoi kehittymään poikkeuksellinen yhteys Samuelin ja Jumalan välille. No nyt tässä Raamatun kohdassa sanottiin näin, että Jumala puhuu tavalla ja puhuu toisella. Jumalalla on siis monia eri tapoja kommunikoida ihmiselle. Ja otan tästä muutamia tapoja. Näitä on useampiakin, tämä olisi laaja aihe, mutta mitä koen sydämellä jakaa nyt tässä hetkessä. Ja ensimmäinen tapa, minkä nostan esille, on omatunto. Raamattu sanoo näin täällä roomalaiskirjeen toisessa luvussa, jakeessa 15, Paavali kirjoittaa, että osoittavat, että lain teot ovat kirjoitetut heidän, siis kaikkien ihmisten sydämiin, kun heidän omatuntonsa myötä todistaa. Tämä on merkillinen asia, tämä omatunto. Kukaan kirurgi ei voi sanoa, että se on ihmisellä tuossa kohtaa, mutta silti se on globaali ilmiö. Kaikilla ihmisillä on omatunto. Olet varmaan kuullut sellaisen sanonnan, kun joku sanoo, kun joku ihminen tekee oikein pahoin ja vastoin kaikkia järkeä ja oikeudenmukaisuutta, niin joku saattaa sanoa, eikö sulla ole omatunto ollenkaan? Ja ihmisetkin, vaikka etsit minkä heimon sademetsien keskeltä, niin on hämmästyttävää, että heilläkin on oma tunto, vaikka kukaan ei ole ehtinyt heille kertomaan, mitä kaikkea Jumala ihmisen elämältä haluaa. Se on kaikilla, se on sisäänrakennettuna, ja kuka sen on laittanut sinne? Kaikkivaltias Jumala, jokaisen ihmisen sisimpään. Muistan, kun olin pikkupoikana Karkkilassa, ja me asuttiin siinä Karkkilan keskustassa, ja siellä oli semmoinen, voi sanoa, ainakin pienen pojan mieleen jäänyt semmoista kuvat, että siinä on aika villin lännen meininki välillä, ja kavereiden kanssa mentiin ja touhuttiin monenmoista. Ja sitten muistan kerran, kun ekalla luokalla tultiin parhaan kaverin kanssa siinä koulusta kotioon, ja oli semmoinen talvinen räntäkeli, ja käveltiin sillan yli, ja siinä sillan alapuolella menee autot ihan täyttä vauhtia 80-100, siinä on kakkostie, Helsinki-Pori-tie, ja sitten meille tuli semmoinen ajatus, että hyvänä aika, että otetaan lumipalloja ja aletaan viskeleen tuosta auton etulasiin, kun ne menee tuosta alta, ja lasketaan, että kuinka monta kertaa osutaan. No, pikkasen siinä niin kuin omatunto vihlasi, ajattelin, että se ei ole varmaan Manuel oikein niin kuin fiksu juttu, mutta ei sitä kauan sitten miettinyt, vaan se omatunnon ääni niin kuin vaikeni, ja se ajatus siitä, että tämä voi olla kiva juttu, niin se voitti. Ja niin, me alettiin viskeleen niitä jäisiä lumipalloja sitten auton laseihin, ja en muista minkä verran aikaa ehdittiin se tekemään, niin yhtäkkiä oli semmoinen pimeä talvi-ilta, niin kaveri kääntyi taaksepäin, että Manu, nyt on paha. Mä ajattelin, mitä nyt? Poliisit. Poliisi kaarto siihen vierelle, ja me oltiin tuommoisia vahtosammuttimen kokoisia pikkupoikia, ja sitten isot miehet nousi sieltä ja sanoi, pojat takapenkille. Joo. Silloin omatunto rupesi virkoon kummasti. Ja tuli mieleen, että miksi en kuunnellut sitä omantunnon ääntä, mikä vihlasi sillä lailla mukavasti tuossa äsken. Sitten poliisi vielä kysyi, että oliko tämä pojat ihan varmasti viimeinen kerta vai soitetaanko vanhemmille. Heti tuli semmoinen ajatus, että ehkä se oli viimeinen kerta, että on parempi, että ei soiteta kotiin. Muuten tuo Kouvuniemen herra tulee liiankin tutuksi. Joo. Ja se jäi sitten siltä kohtaa siihen. Mutta jokaisen ihmisen sisimmään on asetettu Jumalan puhe, oma tunto. Ja se on merkillinen, että jos ihminen riittävän usein tekee sitä vastaan, niin sen ääni hiljenee. Jumalan mies Paavali sanoi näin, apostolien teot luku 24, sen tähden minä myös ahkeroitsen, että minulla aina olisi loukkaamaton omatunto Jumalan ja ihmisten edessä. No sitten toinen tapa, jolla Jumala kommunikoi meille ihmisille, on toisen ihmisen kautta. On siis niin, että Jumala voi antaa sinulle viestin,
joka sinun tulee välittää jonkun toisen ihmisen elämään. Ja mä muistan ihan ensimmäinen kokemus, mikä minulla on Jumalan puheesta, niin mä olin edelleen siellä samassa paikassa Karkkilassa noin 10-11-vuotias, ja meillä oli ollut semmoinen hengellinen tapahtuma siinä viikonloppuna, ja meillä oli ollut vierellä puhujana venäläinen saarnamies nimeltä Aleksander Popov, ja hän puhui venäjää, hän puhui suomea. Sitten viimeisen tilaisuuden jälkeen hän sanoi mun isälle, että voisinko mä rukoilla sun poikas Manuelin puolesta, ja sitten isä sanoi, että ilman muuta, että kysytään Manuelilta, että kyllä se sopii, ja mä vastasin, että joo, mikä siinä, sitten tuo vanha mies alkoi rukoilemaan mun puolesta, ja sitten hän profetoi minulle, siis toi viestin Jumalalta, minun pienen pojan elämä. Ja hän sanoi näin, sinun elämän tehtäväsi on julistaa Jumalan sanaa. Se oli merkillinen hetki. Isäni kertoi myöhemmin, että hän ajatteli, että se oli vanhan saarnamiehen innoitus, kun oli viimeinen kokous pitkän kiertueen jälkeen, ja sen jälkeen hän jatkoi matkaansa kotimaahan. Mutta siitä kuului noin 2 viikkoa, niin tuli mies nimeltä Rahkosen Pauli meille käymään, ja hän oli meillä kahvilla, ja tuossa kahvipöytäkeskustelussa hän yhtäkkiä sanoi, mäkin istuin siinä sitten vanhempien kanssa, niin hän sanoi, että hän kokee sillä tavalla, että Manuel, että Jumala sanoo sulle selvästi, että sun elämän tehtäväsi on julistaa Jumalan sanaa. Silloin iskä tajusi, että hyvänen aika, se viesti oli Jumalalta. Ja merkillinen asia oli tämä. Mulle oli mahdoton ajatus olla tällä tavalla ihmisten edessä, kun mä olen nyt teidän edessä. Mä en viihtynyt siinä millään tavalla ollenkaan. Koulussakin, jos oli joku esitys, missä piti olla 10-15 oppilaan edessä, niin mä väistin sitä ihan loppuun asti. Mä halusin olla vaan siellä en takana enkä edessä, vaan ihan sopivasti keskellä. En mä kaivannut sitä ei millään lailla. Enkä vieläkään kaipaa. Mutta sitten kun mä tulin uskoon 19-vuotiaana, niin asiat alkoivat vain johdattumaan siihen suuntaan, ja niin Jumalan puhe osoittautui todeksi. Ja se ensimmäinen viesti, se tuli toisen ihmisen kautta minun elämääni. Ja mä oppinut tässä matkan varrella, että monesti käy vielä niin, että se tulee odottamattoman ihmisen kautta. Ei ole aina niin, että se on tunnettu henkilö, ja hän kuulee Jumalan ääneen ja Jumalan puheen, vaan aivan tavallinen Matti Meikäläinen, joka saa viestin Jumalalta, ja hän tuo sen sinulle juuri oikeaan aikaan ja oikealla hetkellä. Muistan, kun Kari K.K. Korhonen, josta on tämä kirjakin K.K. Kuolemankauppias, niin hän kertoi kerran, että hän oli elämässä tärkeä tilanne, mihin hän odotti sitten Jumalan vahvistusta, ja hän oli jossakin suuressa tapahtumassa ja tilaisuudessa, ja hänkin meni sitten muiden mukana sinne ja odotti, että hän saisi vahvistusta ja viestiä tähän asiaan, ja oli sitten pitkä alttari, ja siinä oli paljon ihmisiä esillä, ja vuoron perään sitten tämä henkilö pysähtyi ja rukoili ja siunasi yksitellen ystäviä, ketkä oli siihen esille tullut esirukousta pyytämään, ja sitten hän oli juuri tulossa Karin kohdalle. Kari sanoi, että hän ehkä kompastui johonkin vähän edellisen jalkaan, että hän ei ottanut muuta kuin tukea vähän hänen olkapäällä ja jatkoi seuraava. Ja hän jäi kokonaan välistä. Ja ystävät, se on juuri näin. Meidän ei tule etsiä ihmisiltä, vaan meidän tulee etsiä Jumalalta. Ja silloin kun me etsimme vain Jumalalta, niin jos Jumala näkee tarpeelliseksi, niin hän lähettää ihmisen vaikka kuinka kaukaa tuomaan viestin niin, että me ymmärrämme, tästä on kaikki inhimillinen suljettu pois. Ja tämä on tullut yksi Jumala maailmoista. Muistan, kun asuttiin Kaustisella silloin ja mulla oli vahva sisäinen kokemus siitä, että nyt me irrottaudumme vaimon Elisen kanssa kokonaan hengelliseen työhön. Oltiin silloin 22, sitten oli tapahtunut niin, että aivan erikoisella tavalla meille oli tullut kutsu Kuopioon vapaaseurakuntaan hengelliseen työhön, nuorisotyöhön. Ja meillä ei ollut mitään kontaktia sinne, emme tuntenut sieltä ketään, ja mä en sitten oikein osannut muuta sanoa kysyjille muuta kuin, että no me rukoillaan viikon verran ja sitten ilmoitetaan, että mitenkä tämä asia on. Mä olin kuullut, että vanhemmat saarnamiehet on tehnyt näin, niin se oli jäänyt mieleen, ja minä vastasin sitten samalla tavalla. Ja sitten viikko rukoiltiin, ja etsittiin Herraa, ja mä muistan, että meillä oli
meillä oli tulossa yksi vanha ja kokenut julistaja sitten sunnuntaina meidän seurakuntaan, ja mä en tehnyt mitään aloitetta itse, että olisin pyytänyt esille, mutta muuta mä ajattelin, että jos Jumala haluaa tämän asian vahvistaa, niin se varmasti tapahtuu sitten. Mutta tapahtui niin, että ei mitään siihen suuntaankaan. Ja mä ihmettelin, että Herra, mitenkä tämä on, että mä tarvitsen tähän asian sun vahvistuksen. Ja tapahtuu niin, että seuraavana päivänä aivan odottamattomasta suunnasta, asiasta mitään tietämätön henkilö soittaa minulle ja välittömästi kun linja aukeaa, niin hän sanoi, että Manuel, ootteko te lähdössä johonkin? Mä ajattelin, että ei, miten niin? No kun minä olen ajamassa tässä kokousmatkalla ja muistin teitä rukouksin, niin yhtäkkiä aukesi tuonne itään päin. No minä ajattelin mielessäni, että itä on aika laaja käsite, että sanoin vaan, että jaa, että no kuulostaa mielenkiintoiselta, että mihkä päin sinne. Ja sitten hän sanoi, siihen aivan siihen Kuopion kohdalle ja sitten siihen päälle tuli niin kuin sinun kasvot. Mitäköhän se tarkoittaa? Ja sitten mä kerroin hänelle. Ja minä nuori mies, minä olin aivan puulla päällyt. Voiko todella olla niin, että kaikkien miljardien ihmisten joukosta, kaikki valtias pyhä Jumala, joka armosta antaa minun hengittää ja elää tätä elämää, on niin kiinnostunut yhden pienen ihmisen elämästä, että hän laittaa toisen ihmisen asialle tuomaan yliluonnollisen viestin niin, että minä tajuan lähteä liikkeelle. Älkäämme rajoittako Jumalaa. Ja mä haluan sanoa sinulle, se mitä Jumala on sinulle puhunut, talleta se sydämeesi tarkasti. Koska Raamatun alkulehdiltä asti me näemme, että aina on yksi, joka sanoo, onko Jumala todella sanonut. Ne hetket, jolloin Jumala on puhunut mulle selvästi jostakin asiasta, niin mä oon tallettanut ne ja talletan ne tarkasti mun muistikirjaani. Vaikeiden päivien tullessa mä katson niitä ja mä nojaan niihin. Paavali sanoo täällä nuorelle Timoteukselle, kun viestikapulan vaihto on tapahtumassa, niin hän sanoo näin. Tämä 1.18. Tämän käskyn minä annan sinun toimitettavaksesi poikani Timoteus aikaisempien sinusta lausuttujen profetioiden mukaisesti, että niiden nojalla taistelisit jalon taistelun, säilyttäen uskon ja hyvän oman tunnon. Paavali siis muistutti Timoteusta. Muista, mitä Jumala on puhunut sulle nuorena. Älä lipee siitä, vaan pidä elämäsi siinä suunnassa ja siinä kurssissa. Ja hän sanoi, nojaa siihen Jumalan puheeseen. Koska hän tiesi, jokainen kutsu, jokainen Jumalan puhe tullaan vuosien saatossa koettelemaan. Sitten Raamattu osoittaa selvästi, että Jumala puhuu ihmisille luonnon kautta, luomansa luonnon kautta. Roomalaiskirjeen 1:19. Sen tähden, että se mikä Jumalasta voidaan tietää on ilmeistä heidän keskuudessaan, sillä Jumala on sen heille ilmoittanut. Sillä hänen näkymätön olemuksensa, hänen iankaikkinen voimansa ja jumalallisuutensa ovat, kun niitä hänen teoissansa tarkataan, maailman luomisesta asti nähtävinä. Siis ystävät, kun sä katsot Jumalan luomaa luontoa ympärillesi, kun sä katsot kuinka syksyllä lehdet on pudonnut ja niitä on satoja ja niitä on tuhansia, ja sä otat niistä minkä tahansa, ne ei ole toista samanlaista. Se Jumalan luoman luomistyön kauneus, kaikki julistaa ihmiselle, että on olemassa Jumala, joka on kaiken tämän takana. Hän on luonut. Ajattelin, jos tämä tellus, tämä maapallo olisi pikkasenkin lähempänä aurinkoa, kaikki olisi kuin sulavoita. Tai pikkasenkin kauempana, kaikki jäätyisi. Kaikki on millimetrin tarkasti mitattu ja pyörii. Ja koko tämä universumin suuri todellisuus on Jumalan kaikkivaltia valtavissa käsissä. Siitä on se pilakuva piirroskin, kun ateisti polkee maata ja sanoo oikein isoon ääneen, että ei ole Jumalaa. Ja sitten se maa, jota hän polkee alla, niin siinä lukee Jumalan käsi. Kaikki on Jumalan suurissa käsissä ja Jumalan
luomistiot julistavat Jumalan puhetta kaikille ihmisille, kun me vain tahdomme niitä tarkata. Puinnit oli ihan loppusuoralla ja olin Appiukon kanssa puimassa ihan viimeisiä lohkoja ja hän oli silloin puimurin ratissa ja mä olin siinä pellonlaidalla näin ja katsoin, kun siinä meni pahna vana aina sitten puimurin perässä. Ja yhtäkkiä mä katsoin, että mikä siellä hyppii, niin siellä pikku jänö hyppi siellä pahnakasassa ja aina seuraavaa. Ja puimuri piti isoa ääntä ja hän ei heti mua huomannut, ja, tai se ei mua heti huomannut. Ja mä pääsin tuommoisen noin 7 metrin etäisyydelle ja sitten jänö Jussi havahtui, että nyt ihminen lähestyy. Ja nosti korva pystyyn ja katsoi, mihkä lähti ja sitten se lähti päistikkaa juokseen sitä pellon laidalle ja mä ajattelin, että löydänköhän vielä ja meni hiljaa perässä. Ja jänö oli siinä pellon reunalla puskassa ja painanut päänsä pensaaseen ja selkäkyyryssä ja luuli, että on minulta piilossa. Mä menin aivan lähelle 20 sentin päähän ja otin kännykkäkameran ja otin kuvan ja taitoin siitä viljan korren ja taputin pari kertaa selkää ja sitten hän nosti korvat pystyyn ja havahtui, että minut on nähty. Ja sitten hän lähti juokseen lujaan. Ja tuossa pienessä hetkessä luonnon keskellä, niin mä koin Jumalan kuiskauksen. Manuel, vaikka sinä et näe minua, minä näen sinut aina. Ja vaikka joskus ihminen voi luulla olevansa Jumalalta piilossa, hän ei ole koskaan Jumalalta piilossa, koska minun silmäni näkee kaiken. Aivan pieni hetki. Tavallinen hetki, arkisen työn ja luonnon keskellä, ja sä koet Jumalan kuiskauksen, ja se jää tänne. Siinä ensimmäisessä kuvassa, minkä piirsin Samuelista rukoilemassa, niin siinä on kuva todellista rukouksesta. Rukous ei ole vain sitä, että me puhumme meidän tarpeemme Jumalalle, vaan rukous on ennen kaikkea sitä, että rukouksen ihmeellisen maailman kautta me olemme vuorovaikutussuhteessa elävään Jumalaan. On siis niin, että ei ainoastaan, että minä puhun Jumalalle, vaan että Jumala voi ja tahtoo puhua minulle rukouksessa. Joskus se on joku sana, jonka olet lukenut aikoja sitten, tai kuullut tilaisuudessa, tai katsellut sinä aamuna, se nousee rukouksessa vahvasti mieleen. Joskus se on joku henkilö, jonka Jumala aivan kuin kuiskaa sinun sydämelle, ja saat rukoilla tuo henkilön puolesta, tai lähettää tuolle ystävälle rohkaisu. Jumala voi kommunikoida niin monella tavalla. Mä muistan, vuosia sitten oli perheessä vaikea tilanne, kun rakas pikkuvelini Samuel, hänellä oli elämässä haasteita ja tilanteita aika lailla. Tästä on aikaa noin 10 vuotta ja reilu 10 vuotta. Ja menin tervehtimään rakasta mummuani, isäni äitiä, joka nyt on jo Jeesuksen luona, Anna-Liisaa. Ja heti kun tulin ovesta sisälle ja mummu sanoi, että hän alkaa keittää kahvia ja sitten hän sanoi, että tiedätkö Manuel, että olin tässä rukouksessa. Hänellä oli semmoinen tapa, hän nousi aina aikaisin aamulla, hän teki päivän askareet, ruuat, sitten hän vietti pienen hetken, missä hän rukoili, luki Raamattua ja sitten hän taas jatkoi päivän askareita. Ja mummu oli tavallinen, ahkera maatalon emäntä ollut koko elämänsä, erittäin jämpti. Ja kun hän rukoili, hän ei kohottanut ääntään tai laskenut ääntään, se oli näin. Mutta kun kuuntelit hänen rukousta, niin ymmärsit, siihen kätkeytyy sellaista voimaa, että hän on puhunut Jumalan kanssa vuosikymmenten ajan. Ja aina kun hän sanoi Jumalasta, niin mä kuuntelin hyvin tarkasti, koska mä aistin, että tässä on nainen, joka tuntee elävää Jumalaa. Ja hän sanoi, Manuel, rukoili jälleen veljesi puolesta, ja yhtäkkiä minä näin selvän kuvan. Mä ajattelin, mitä? Sitten hän sanoi, minä näin sinun pikkuveljesi. Hänellä oli Raamattu kädessä ja hänen katseensa oli kohotettuna kohti taivasta ja hänellä oli hymy huulilla. Ja tuosta päivästä eteenpäin
Mummu ei epäröinyt, vaan hän kiitti Jumalaa siitä, että hänen lapsenlapsensa tulee uskoon, vaikka kaikki sen aikaisessa elämäntilanteessa soti sitä vastaan. Ei ollut sinne päinkään, että veljelläni olisi ollut raamattu kädessä. Ei sinne päinkään, että hänellä olisi ollut hymy huulilla. Eikä sinne päinkään, että hänen katseensa olisi kohotettu ylös, vaan se oli painunut alas. Mutta myöhemmin Jumalan voima kosketti hänen elämäänsä ja hänen elämänsä muuttui radikaalisti Jumalan evankeliumin muuttava voiman vaikutuksesta. Jumala puhui ja puhuu rukouksessa. Sitten totta kai kaikki tämä, mitä mä oon nostanut esille, niin se on Raamatussa. Ja Jumalan tapa kommunikoida sinulle ja minulle on tämä pyhä ja ihmeellinen kirja, joka painii tässä maailmankaikkeudessa aivan omassa luokassaan. Jeesus sanoo tästä sanasta, ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Tämä on Jumalan muuttumaton ja Jumalan ikuisesti kestävä puhe ihmiselle. Se on niin ihmeellistä, että jos Jumala on jostakin asiasta ollut 2000 vuotta sitten tätä mieltä, niin mikään tässä ajassa ei ole muuttanut sitä, vaan on edelleen sitä mieltä. Ja Jumala, jonka opit tuntemaan tämän kirjan kautta, on se sama Jumala, joka hän todella on. Me ihmiset muutumme, meidän ihmisten mielipiteet voi muuttua, mielenkiinnon kohteet voi muuttua, tekniikka voi kehittyä, ihminen voi ainakin ihmisten mielestä kehittyä, kulttuuri muuttua, kielet muuttua ja vaihtua. Mutta on yksi, joka ei muutu, vaan Jeesus sanoi, hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Kiitos Jumalalle. Yksi maailman tunnetuimmista julisteista edesmennyt Billy Graham, joka sai elämänsä aikana saarnata yli 200 miljoonalle ihmiselle evankeliumia. Hänellä oli nuorena hirmuinen kamppailu. Onko koko Raamattu Jumalan sana? Hän oli reilu 20 nuori mies ja hän oli aivan tuskassa tämän asian kanssa. Hän oli tullut uskoon, hän luki tätä kirjaa ja oppi tämän kirjan kautta tuntemaan Jumalaa ja hän julisti Jumalan evankeliumia. Ja tämän kamppailun riehuessa hänen sydämessään, niin hän eräänä iltana lähti kävelylle metsään. Ja lopuksi hän päätyi tällaiseen ratkaisuun. Hän asetti avoimen raamatun kannon päälle. Ja hän sanoi Jumalalle, Jumala, minä en ymmärrä kaikkea tässä kirjassa. Mutta minä uskon kautta omistan ja tunnustan, että tämä on sinun sanasi, sinun ilmoituksesi alusta loppuun. Kamppailu hänen sisimmässään päättyi. Ja siitä päivästä lähtien hänet tunnettiin julistajana, joka sanoo, the Bible says, Raamattu sanoo. Jos kuuntelet hänen minkä tahansa evankeliumin puheessa, siinä on valtavasti Raamatun paikkoja. Hän uskoi lapsenomaisesti Jumalan puheen auktoriteettiin ja voimaan. Ja ystävät, mä haluan sanoa, tämä aika haastaa meidät valtavalla tavalla. Koskaan ennen ihmiskunnan historiassa yksittäinen ihminen ei ole ollut niin suurten signaalien ympäröimänä kuin tänä päivänä. Erilaiset viestit tulee eri puolilta, ja jos ihminen ei pidä varaansa, niin Jumalan ihmeellinen puhe hautautuu niiden viestien alle. Monelle on tänä päivänä haastavaa olla 1,5 tuntia tilaisuudessa, näppäilemättä kovasti puhelinta siinä välissä. Koska koko ajan täytyy olla linjoilla johonkin suuntaan. Mutta ystävät, niin kuin kuultiin aluksi, on vain yksi linja, joka on tärkeä. Se on tämä linja. Saa kokea, taivas on auki, Jumala puhuu, ihminen kuulee ja saa mennä sen mukaan eteenpäin. Siinä on jotain. Rahkosen Pauli kertoi, erään kerran olette voineet kuulla, mutta haluan sen kuitenkin jakaa. Se on rohkaiseva. Hän oli nuorena miehenä Raamatun äärellä ja juuri ennen armeijan alkua, kun hän oli tullut uskoon ja hän luki Raamattua. Ja yhtäkkiä, kun hän oli semmoisessa kohdassa sanalaskujen kirja luku 30 jae 10, niin ne alkoi polttaa aivan erityisellä tavalla. Ja täällä sanoi teksti näin, että älä kieli palvelijasta hänen herrallensa.
Hän nuorena parikymppisenä hän ei ymmärtänyt, mitä se sana oikein tarkoittaa, mutta se ei antanut rauhaa. Se oli niin kuin, hänen piti aina uudestaan siihen palata. No, meni muutamia viikkoja eteenpäin, armeija oli alkanut ja kaikki alokkaat oli sitten määrätty oppitunnille ja siellä oli, mitä siihen aikaan oli, 150-200 oppilasta siinä suuressa auditoriossa ja Kapiainen piti sitten oppituntia ja hän kirjoitti sitten taululle jotakin. Yhtäkkiä joku alokkaista heitti tuota Kapiaista kumilla päähän. Se oli vielä sellaista aikaa, että silloin ei ihan pienistä simputuksista niin tehty lehtijuttuja ja Kapiainen kääntyi ympäri, väri vaihtui välittömästi punaiseksi ja alkoi huutaan kuin mahdot. Ja hän sattumanvaraisesti osoitti yhtä alokasta tuosta suuresta alokkaiden joukosta ja sanoi, nouse ylös ja sano kuka se oli. Pauli jähmettyi kauhusta, kun hän tajusi, että Kapiaisen sormi osoittaa suoraan häneen ja kaikki oli nähnyt, mistä kumi lensi. Ja silloin hän nousi ylös, teki asennon ja hänen mielensä tuli tämä raamatun paikka. Ja hän sanoi, herra vääpeli, en voi, koska raamattu sanoo, älä kieli palvelijasta hänen herrallensa. Se oli niin odottamaton vastaus, että vääpeli ei tiennyt mitä siihen sanoa. Hän hymähti, alkoi vähän hymyilemään, kääntyi ympäri, jatkoi oppitunti. Ja tiedättekö, mikä seuraus sillä oli? Seuraus oli se, että tuossa yhdessä silmänräpäyksessä Pauli voitti kaikkien adokkaiden luottamuksen. He tiesivät, että tuossa on mies, joka ei meitä kavalla. He oppivat tuntemaan Paulin tosi uskovaisena miehenä ja hän sai pitää siellä iltahartauksia, kertoa evankeliumia Jeesuksesta, laulaa ja käydä monia mielenkiintoisia keskusteluja armeijakavereiden kanssa. Jumala käyttää sanaansa tänäkin päivänä. Jeesus sanoo, minun lampaani kuulevat minun ääneni. Sä luet raamattuissa huomaat, että vanhan testamentin aikaan oli vain muutamia ihmisiä, joilla oli etuoikeus kuulla Jumalan ääni ja Jumalan puhe, ja he välittivät sen toisille. Jeesuksen aikana opetuslapset ja kansan joukko saivat kuulla Jumalan puheen. Kaikki eivät sitä silloin ymmärtäneet, että Jumala itse puhuu heille. Mutta nyt sen jälkeen, kun Jeesus otettiin taivaaseen ja hän lähetti Pyhän Hengen maan päälle, niin jokainen, joka uskoo Jeesukseen Kristukseen, tulee osalliseksi Jumalan pyhästä hengestä. Ja Jumala tahtoo puhua ihmiselle suoraan hänen sydämeensä, hänen sisäiseen maailmaansa. Ja Jeesuksen ihmeellinen lupaus, että jokainen hänen omansa on etuoikeutettu, on mahdollisuus kuulla Jumalan ääni ja Jumalan puhe ja ojentaa koko elämänsä tuo Jumalan ihmeellisen puheen mukaan. Jumala on puhunut sulle jostain asiasta, niin talleta se sydämeesi. Älä ala kenenkään eikä minkään viedä sitä sinulta pois. Ja jos sä koet tänään, että on liian pitkän aikaa siitä, kun oot saanut kuulla Jumalan äänen, niin palaa siihen kohtaan elämässäsi, jolloin Jumala viimeksi sinulle puhui. Tule hänen luokseen ja jatka siitä eteenpäin Jeesuksen kanssa yhdessä. Nyt me hiljennytään vielä rukoukseen. Jeesus, kiitos siitä, että sinä kommunikoit meille omillesi, kaikille ihmisille eri tavoilla. Kiitos Herra siitä, että sun evankeliumi on tarkoitettu jokaiselle ihmiselle, Herra. Ja sä haluat evankeliumisi kautta koskettaa ja puhutella aivan jokaista sydäntä, Jeesus. Kiitos siitä, että Herra, sä välität viestiä oman tunnon kautta, sä välität viestiä, Herra, raamatun sanan kautta. Sä välität viestiä, Herra, meidän tavallisten ihmisten kautta, Jeesus. Kiitos, Herra, että sä tahdot koskettaa aivan jokaista sydäntä täällä Alavuuden alueella ja ympäristöalueella. Meidän rakkaassa kotimaassamme, Herra, ja aina maailman ääriin saakka. Jeesus, me rukoilemme ja pyydämme, että jokainen meistä voisi henkilökohtaisesti, Herra, olla sillä paikalla, Herra, että me saadaan olla yhteydessä sinuun, Jeesus. Me saadaan kokea, Herra, niin kuin tuo Samuel poika sai kokea, että Jumala, sä kuulet meidän rukouksensa, kuulet meidän puheen
Ei ainoastaan se, vaan me saadaan myös kuulla, Herra, mitä sinulla on sanottavaa meidän elämään, Jeesus. Auta, Herra, että me voitaisiin ottaa koko elämällämme kiinni siitä, kun sinä puhut meille. Ja ottaa sinun puheesi, sinun johdatuksesi, Herra, elämämme johtotähdeksi ja mennä rohkeasti eteenpäin juuri siihen suuntaan, minkä sinä olet meille piirtänyt ja tarkoittanut. Jeesus, kiitos, että siunaat aivan jokaista ystävää ja kiitos, että tahdot johdattaa meitä eteenpäin. Jeesuksen suuremmoisessa nimessä. Aamen.